Mä ajattelin näyttää ohjeita ja vinkkejä tämmöisiin ihan helppoihin joulukortteihin. Ja näitähän voi sitten soveltaa syntymäpäivä, nimipäivä, ihan miksi vaan kortteihin. Ja nämä on semmosia simppeleitä, että näillä on hyvä aloittaa esimerkiksi, jos ei ole koskaan ennen askarrellut. Näistä saa tosi nättejä ihan pienellä vaivalla. Ihan ensiksi me tarvitaan korttipohja. Mulla on tämmönen ihan tavallinen korttipohja, 14 x 14 senttiä. Ja sitten mä oon siihen jo valmiiksi liimannut tällaisen ruskean paperin, jonka mä oon pikkusen laittanut tällä vinoon. Tähän valkoisen ja ruskean yhteyskohtaan mä oon liivannut ääriviivatarran. Ja sitten mä ajattelin, että mä laitan siihen tämmöisen nätin kuvan. Tästä tulee nyt joulukortti. Ja tää on tällainen vintage-aiheinen leikekuva, joita löytyy kaupoista monenlaisia. Sellaisia, jotka itse pitää leikata, ja sitten on myös tällaisia, jotka on jo valmiiksi leikattuja. Näissä on tämmöiset kivat rösöset reunat, jotka näkyy ehkä tuossa kuvassa nyt pikkusen paremmin. No. Ja ihan ensimmäiseksi me kiinnitetään tää kuva korttiin. Mulla on tässä tämmöistä näppärää liimaa, ihan tavallinen eri kepperit, mikä tahansa askarteluliima käy, mutta mä nyt liimaan nää tällaisella automaattivehkeellä. Näin. Sitten mä tarkistan, että tuo aukko on vielä tuolla ja sitten suurin piirtein tuohon keskikohdalle se laitetaan. Noin. Nyt se kuva on siinä. Ja sitten mä haluaisin tuohon kuvan reunaan jotain. Nyt kun on joulusta kyse, niin sopii kullanvärinen hyvin. Niin mä ajattelin laittaa siihen tällaisen ääriviivatarran. Näitä ääriviivatarroja löytyy myös kaupoista tosi paljon, kaikenlaisia erilaisia, tuhansia. Satoja ja tuhansia erilaisia. Mutta laitetaanpas tää nyt tähän näin. Mä käytän tässä pinsettejä apuna, koska mä oon huomannut, että ne auttaa tuossa asettelemisessa tosi paljon. Painetaan tuo tuohon. Ja napsautetaan tosta poikki. Noin. Sitten pitäisikö toi tuohon riittää? Laitetaan seuraava sivu. Sitten otetaan toinen rimpsukka ja liimataan samalla lailla. Näillä ääriviivatarroilla saa tosi näyttävää korttia. Itse tykkään tosi paljon. Ja näin. Tää vaatii pikkusen harjoittelua, mutta ei ole vaikeaa. Ja kuten huomaat, niin heti tuli ihan erinäköinen. Näin. Sitten joulun toivotuksen mä laitan tämmöisellä, missä lukee rauhallista joulua. Ja tämän mä laitan kiinni ihan tällaisilla kohotarroilla. Tästä vaan, nämä on sellaista kaksipuolista teippiä. Meillä on näppärä kiinnittää kaikenlaisia kortteja, kaikenlaisia koristeita ja
Sitten näistä otetaan vaan nämä taustapaperit pois ja liimataan koottiin. Tää nyt sopisi vaikka tuohon. Noin. Nyt siinä on korttipohja, taustapaperi, sitten siinä on kuva ja joulun toivotus. Mitäs vielä? Laitetaan pieni rusetti tänne kiinni. Esimerkiksi vaikka näin. Ja siihen me tarvitaan vähän liimaa. Tai laitetaanpas kaksipuolisella teipillä. Se sopii vallan mainiosti. Eli tähän nauhan taakse kiinnitetään tämmönen kaksipuolinen teippi. Ja tällä saa tosi näpsäkkästi kanssa kaikkea kiinni. No ja otetaan toinen pätkä vielä. Noin. Ja sitten leikataan tuosta pikkusen poikki. Ja sitten vaan tää täältä irti, niin sinne jää sitten toi liima. Nyt kun sais vaan kiinni siitä, noin. Ja sitten noin. Tää rusetti on tehty haarukkaa apuna käyttäen. Voin joskus näyttää sen sit kuinka se tehdään. Tää voisi laittaa vaikka tähän tällä vähän liimaa. Oi nyt se juttu. Noin. Nyt leikataan noin ylimääräiset pois. Ja noin. Tässä on nyt tää kortin kansi valmiina. Jos haluaa, niin tähän voi lisää laittaa kaikkia koristeita. Esimerkiksi jotain lumihiutaletta. Tää sopisikin tähän muuten aika hyvin. Pistetään tää tähän kiinni. Otetaan tosta pikkusen liimaa ja tupsautetaan se siihen tällä. No, tuo sopii tohon hyvin. Niin siitä tulee heti ihan erinäköinen. Näin. Sitten sisäpuolelle mä ajattelin laittaa myös tällaisen pienen joulutervehdyksen. Ja mä ajattelin, että tuohon voisi laittaa myös tätä kaksipuolista teippiä. Ja siitä saa vähän sellaista kontrastia. No. Ja mä laitan tän ihan hippasen vinoa tarkoituksella.
Eli nyt jos menee aina kaikki vinoon, niin nyt siitä on ihan vaan etua. Laitetaan tähän myös tätä kaksipuolista teippiä. Tää on ihan maailman paras keksintö. Laitetaan tuon keskellekin vielä vähän vinoa, pysyy varmasti kiinni. Eli nyt siellä on tämmöiset pienet pätkät. Noin. Nyt sitten tämä kiinnitään tässä tavallaan niin kuin suoraan. Suora sakatalo ei ole. Noin. Niin tää on aika kiva täällä kortin sisällä. Ja jotta tulisi tarpeeksi kimallusta, niin mä laitan tähän reunaan sit vielä kimalletta. Ihan sillai huolimattomasti. Noin. Ja sitten kun se siitä kuivaa, niin se on tosi nätti. Ja nyt kortti olisi valmis. Mulla on täällä valmiitakin kortteja, jotka olen sitten vielä vähän lisäekstraa koristellut. Tässä on ihan aaltopahvia täällä pohjalla, sekin on aika kiva. Ja kannessa on taas tämmönen vintage-aiheinen leikekuva ja vähän ääriviivataroja ja pohjakartonkia ja rosetti tekee aika kivan säväyksen. Näin. Nyt vaan kaikki askartelemaan. Kiitos.